asioita. Me ei tulla koskaan pärjäämään siinä kilpailussa, kuka halvimmalla tekee. Meidän tehtävä ei ole asettaa suomalaisia työntekijöitä keskenään kilpailemaan, eikä suomalaisia työntekijöitä kilpailemaan muiden eurooppalaisten työtä tekevien ihmisten kanssa. Ei siitä ole kysymys. EU:n lähtökohta oli työn ja pääoman yhteistyö. Kun saadaan työtä, saadaan pääomaa ja se pääoma käytetään työn ja työtä tekevien hyväksi. Siinä on lääke. Koulutus on tähän keskeinen. Sanon hyvin lyhyesti, miksi meidän porvarihallitus ei ole linjakas tässä asiassa. Ne sanovat, että koulutukseen täytyy satsata, tutkimukseen täytyy satsata, ja samalla EU-selonteossa sanotaan, että täytyy olla katto jäsenmaksuille, ja se on pienempi kuin mikä se nyt on. Siis puhutaan EU-maksuista. Kun otetaan pakolliset menot, maatalous, rakennepolitiikka pois, sen jälkeen tulisi tutkimus ja kehitystyö, mutta meidän hallituksen mukaan tähän ei enää ole rahaa. Eli sanotaan yhtä, mutta ei olla valmiita tekemään mitään sen eteen. Sillä tavalla ei luoda koulutusta eikä työllisyyttä. Kiitos Reijo. Joku teistä voisi vastata siihen, että